Arvoisa yleisö, hyvät kuuntelijat. Näiden propaganda-aseveljen toivekonserttien tarkoituksena on välittää omaisten ja asemiesten tervehdyksiä toisilleen sekä myöskin nimi- ja syntymäpäiväonnitteluja. Alin toivomusmaksu on 10 markkaa ja voi sen sijoittaa propaganda-aseveljen postisiirtotilille numero 6702 tai lähettää suoraan toimistoomme Helsinkiin, Keskuskatu 1. Myöskin toivomusasiamiehiä on nyt jo kautta maan ja tuntee heidät erikoisesta kilvestä. Näin kertyvät varat käytetään kenttäarmeijan ja sotasairaaloiden keskuudessa suoritettavan viihdytystoiminnan hyväksi. Ja nyt Harmony Sisters esittävät 2 runsaasti toivottua laulua, nimittäin Kodin kynttilät ja Liisa Pien, joiden mukana täältä konservatoriosta lähtee kokonainen terveisten pilvi. Lisäksi Joosef Kaartinen esittää saksofonisoolon. Kasarmimeessä suuri portti on, illan pimetessä ja lyhdyn valohon. Sen eessä jälleen kohdataan ja lyhdyn alla haastellaan, kuin ennen Liisa Pien, kuin ennen Liisa Pien. Huomas kaikki heti meitä katsoissaan, et lempihten veti, kun yksi jäi varjo vaan. Sen nähdä kaikki kyllä saa, jos lyhdyn alla armastaa. Sun kansas Liisa Pien, sun kansas Liisa Pien, sun kansas Liisa.